1950-luvun puolivälistä lähtien on Posti- ja Lennätinlaitos suorittanut maamme kaukopuhelinliikenteen automatisointia. 70-luvun alussa maamme puhelimista jo noin 80% kuului kaukovalinnan piiriin. Koska valtakunnan puhelinten painopiste on Etelä- ja Länsi-Suomessa, automatisoitu alue kattaa kuitenkin vasta noin 1/4 koko maan pinta-alasta. Posti- ja Lennätinhallituksessa onkin laadittu ohjelma kaukopuhelinliikenteen automatisoinnin jatkamiseksi, sillä valtion talouden kannalta investointi puhelintoimeen on edullista. Tietoliikenneyhteydet ovat siis tuntuvasti parantuneet muun muassa Etelä-Pohjanmaalla. Mutta tieliikenneyhteydet siellä sitä vastoin joutuvat joka kevät tulvien takia suuriin vaikeuksiin. Tämä johtuu siitä, että maan tasaisuuden vuoksi Etelä-Pohjanmaan joissa on varsin pieni putouskorkeus. Runsaslumisen talven jälkeen joet sitten tulvivat yli äyräittensä ja vesi peittää tuhansia hehtaareja peltoalaa, katkaisee yhteyksiä, vie mennessään siltoja, laitureita ja kokonaisia latojakin. Postin kuljetukselle tulvat aiheuttavat luonnollisesti omat hankaluutensa. Mutta posti on kuljetettava, vaikka sitten tällä tavalla. Ja tässä yksi tulvan aiheuttaja, verkkaan, hyvin verkkaan virtaava eteläpohjalainen joki. Kesäinen matkamme suuntautuu ensin Kristiinan kaupunkiin, jonka kapeat, idylliset kadut ja vanha matala puutaloasutus tuovat mieleen 1700-luvun rauhan ja hiljaiselon. Närpiön kirkonkylän erikoisuutena on 180 kirkkotallia. Pitäjä tunnetaan myös laajoista kurkku- ja tomaattiviljelmistään. Vaasa. Meren. Tuhansien purje- ja moottoriveneiden. Merenkulun. Nykyaikaisen arkkitehtuurin. Ja puistojen värikäs matkailukaupunki. Historiallisessa vanhassa Vaasassa toimii edelleen 1800-luvun aikainen postitoimipaikka. Pohjanlahden saaristo vanhoine kalastajakylineen ja rikkaine kalavesineen muodostaa oman maailmansa. Kuudesosa Posti- ja Lennätinlaitoksen rannikkoradioasemista sijaitsee Pohjanmaan rannikolla. Rannikkoradioasemat hoitavat lennätin- ja puhelinyhteydet kaukaisillakin merillä liikkuviin aluksiin sekä huolehtivat rannikkovesillä purjehtivien alusten turvallisuudesta. Monet eteläpohjalaiset pitäjät ovat huomattavia kotiteollisuuskeskuksia. Entäs ne häijyt ja puukkojunkkarit? Heitä tapaa enää nuorisoseurojen kesäjuhlissa ja sielläkin vain näytelmissä. Nuorisoseurojen ansiota on monen muun vanhan tavan, kuten kruunuhäiden elvyttäminen ja vaaliminen.
Pohjanmaa on kuulu myös taitavista kansan pelimanneistaan. Rytmikkäästi polveilevan vanhan virren sointi vie meidät heränneen kansan pariin. Matkamme jatkuu. Saavumme Nuijasodan tapahtumapaikoille. Ilmajoen Santavuorelta avautuu eteemme silloinen taistelutanner. Noista ajoista kertoo myös tuon talonpoikaiskapinan johtajan Jaakko Ilkan mahtava muistomerkki. Mutta Ilmajoki on tunnettu rauhanomaisemmista saavutuksistaan. Könnit olivat aikanaan maan kuuluja kellomestareita. Tämä vanha könniläinen näyttää samanaikaisesti 7 eri aikaa. Eteläpohjalaiset tuvat ovat väljiä, valoisia ja puhtautta hohtavia. Vanhat pohjalaiset talot ovat vankkoja ja jykevätyylisiä, usein 2-kerroksisia. Etelä-Pohjanmaan järvialueella sijaitsee maamme ainoa tulivuorijärvi, Lappajärvi. Haukku suorittaa kaartoharjoituksen koneella Heikki. Alue Seinäjoki. Kauhavan ilmasotakoulun kentällä on vilkasta. Nuoria asevelvollisia koulutetaan lentäjiksi ja moni saakin tätä tietä pohjakoulutuksen ammattiin, joka antaa hänelle toimeentulon siviili-ilmailun palveluksessa. Keski-Pohjanmaalla kohtaa matkailija muistoja niin sodan päiviltä kuin kulttuurinkin saralta. Sakari Topeliuksen koti Kudnees on nykyisin runoilijan muistolle omistettuna museona. Maamme toiseksi suurin yhdyskunta, 180 000 minkin tarha. Pohjanmaan rantatie tarjoaa postiauton matkustajalle paljon kauniita näkymiä. Viemme postia Lohtajan ilmatorjuntamiesten leirille ja seuraamme hetken poikien ampumaharjoitusta. Oli komentaja! Oli komentaja! Komentaja! Lähde suoraan! Lähde suoraan! Nopeus 100! Päivän palvelusten jälkeen seuraa ohjelmassa hyvin mieluisa tapahtuma. Postin jako. Tykkimies Järvinen! Herra Tyhmästä! Postiauto on nyt tuonut meidät Kalajoen maan kuuluille hiekkasärkille. Lakeuksien maakuntaa kutsutaan myös 10 virran maaksi. Pohjanmaan joet palvelevat ihmistä ennen kaikkea vesivoiman tuottajina, mikä taas mahdollistaa maakunnan teollistumisen. Siellä, missä ei vielä ole kaikkia koskia kahlittu, käy merenviljaa, siikaa ja lohtakin ihmisen pyydyksiin. Myös nahkiaissaaliit ovat joskus varsin runsaita.
Oulujärvi, jonka suuruudesta ilmakuvavasta antaa oikean käsityksen, purkaa vetensä Oulujokea pitkin Pohjanlahteen. Yli 100 kilometrin pituinen Oulujoki on maan toiseksi suurin energian tuottaja. Matkamme Pohjanmaalla päättyy Ouluun. Sen nykyaikainen pääpostikin kuvastaa sitä ripeää kehitystä, joka Oulussa on viime vuosina tapahtunut. Oulu on myös huomattava postiautoliikenteen keskus. Kymmeniä linjoja haarautuu täältä etelään, itään ja pohjoiseen. Nämä keltakylkiset kiitäjät ovat täälläkin tärkeitä posti- ja lennätinlaitosta käyttävän yleisön palvelijoita, kuljettaessaan postia ja matkustajia kaukaisiin syrjäkyliin saakka.